Tämä kaikki on hyvin! Kuivaa. Tässä talossa ei kummittele. Tämä talo on kuiva. Tämä talo ei ole sinun. Tämä talo on kuiva ja minun kuiva viimeksi satoi 15 vuotta sitten. Kuiva viimeisin ihminen, joka tuli tänne, ei tullut ulos. Kuiva, jos et lähde täältä, heitän sinut ulos. Tämä talo on aina minun. Tämä talo on minun leluni. Tämä talo on painajaisesi. Tämä talo on aina minun.